Lämpimästi tervetuloa Taideyliopiston Taidepiste-tilaisuuteen, jossa aiheena on rajan ylitys. Tapahtumassa on yleisöä sekä paikan päällä, täällä Musiikkitalolla, että YouTubessa. Ja keskustelun jälkeen kuulemme myös musiikkia, Kaija Saariahon säveltämän teoksen Loon. Sen esittää sopraano ja Taideyliopiston Sibelius-akatemian opiskelija Olivia Moss. Ja tämä tapahtuma liittyy säveltäjä Kaija Saariahon 70-vuotisjuhlafestivaaliin, joka järjestetään useissa tapahtumapaikoissa ympäri Suomea. Ja keskustelemassa kanssani ovat juhlavuotta viettävä säveltäjä Kaija Saariaho, tanssija ja koreografi Valtteri Raikkallio, laulaja ja näyttelijä Paula Vesala ja kirjailija ja dramaturgi Jukka Viikilä. Ja yleisö täällä Musiikkitalossa ja netissä. Ja tänään tosiaan keskustelemme rajojen ja valtavirran haastamisesta taiteessa. Ja minä olen kulttuuritoimittaja Pia-Maria Lehtola. Ja aluksi esittelen vieraani. Kaija Saariaho on yksi kansainvälisesti menestyneimpiä suomalaissäveltäjiä. BBC:n hiljattain järjestämässä äänestyksessä nykysäveltäjät ympäri maailman pitivät Saariahoa merkittävimpänä elossa olevana säveltäjänä. Saariahoa pidetäänkin yhtenä omaperäisimmistä nykysäveltäjistä ja hänen teoksiaan esitetään jatkuvasti maailmanlaajuisesti. Saariaho tunnetaan hienostuneena orkesterin käsittelijänä, joka luo hitaasti kehittyviä unenomaisia sävellyksiä. Saariahon Innocence-ooppera esitetään Suomen Kansallisoopperassa nyt lokakuussa. Valtteri Raikkallio on palkittu tanssitaiteilija, yksi sukupolvensa keskeisiä suomalaisia koreografeja ja Raikkallio Corp-tanssiryhmän taiteellinen johtaja. Hän työskentelee eri taiteenlajien ja medioiden välillä ja on tullut tunnetuksi yhteistyöstään kotimaisten kirjailijoiden kanssa suurimittakaavaisista immersiivisistä teoskokonaisuuksista. Paula Vesala on laulaja, musiikintekijä, näyttelijä ja dramaturgi. Ja Vesalan musiikki on yhdistelmä taiteellista tinkimättömyyttä sekä koko kansan tavoittavia pop-hittejä radio- ja suoratoistopalveluiden soitetuimpien kappaleiden listoilta. Taideyliopiston Sibelius-akatemiassa opintonsa aloittanut ja teatterikorkeakoulusta dramaturgiksi valmistunut Vesala valittiin tänä vuonna Taideyliopiston vuoden alumniksi. Ja Jukka Viikilä, kirjailija, runoilija ja dramaturgi ja Finlandia-palkittu 2 kertaa. Viikilä on voittanut tosiaan kaunokirjallisuuden Finlandia-palkinnon 2 kertaa ensimmäisestä romaanistaan Akvarelleja Engelin kaupungista vuonna 2016 ja toisesta romaanistaan Taivaallinen vastaanotto vuonna 2021. Tänään nämä 4 eri aloja edustavia taiteilijaa keskustelevat siitä, millaisista rajan ylityksistä he ovat taiteessaan ponnistaneet, tehneet jotain uutta ja mistä löytyvät kiinnostavimmat uudet ideat, mistä ammentaa. Ja nyt aloitan kysymällä, mistä oma luovuutenne kumpuaa, mistä se lähtee? Kaija Saariaho, ole hyvä. No sen jos tietäisi, niin kaikki olisi paljon helpompaa. Mutta varmaan ihan ympäröivästä maailmasta ja miten mä sitä koen ja miten se mua puhuttelee ja mitkä tuntuu niiltä tärkeimmiltä asioilta, vaikka
se musiikki, mitä mä kirjoitan, on usein aika abstraktis, luonnehdittua, niin kuitenkin sillä se pyrkii aina puhuttelemaan toista. Musiikki on kuitenkin kommunikaatiota ja sellaisena todella tärkeää ja syvällistä, voi olla todella syvällistä. Mä usein ajattelen sillä lailla, että musiikki on, koska se on ajan taidetta, niin se voi koskettaa meitä ja imeytyä samalla tavalla semmoisille salaisille alueille, niin kuin esimerkiksi tuoksu. Ja mua kiinnosti tosi paljon kerran lukea semmoinen pitempikin tutkimus siitä, kuinka ihmiset rakastuessaan ensimmäiseksi rakastuu toisen ihmisen tuoksuun, vaikka ne ei edes tunne sitä tuoksua. Et meillä on niin paljon näitä aisteja, joita me ei oikeastaan vielä tunneta. Niin mun mielestä musiikki on yksi tämmöinen mystisiä aistimaailmoja. Kiitos Kaija Saariaho. Paula Vesala, mistä oma luovuutesi kumpuaa? Ei ole helppo kysymys. Mä ehkä olen alkanut siksi tekemään, ehkä suurin syy on semmoinen halu olla yhteydessä toisiin. Mä oon aika pieniltä paikkakunnilta ja sitten ehkä kokenut yksinäisyyden tunteita ja sitten alkanut kommunikoimaan ikään kuin musiikin ja kirjallisuuden ja runojen kanssa mieluiten. Ja sitten useasti kirjoittaminenkin on mulle sitä, että mä ikään kuin vastaan niin kuin toisen teokseen. Ja sitten lopulta on käynyt niin mukavasti, että on myös ikään kuin löytänyt yhteyttä toisiin sitä kautta, että on tehnyt itse asioita, jotka ehkä lasketaan luovuuden piiriin. Ehkä näin. Kiitos Paula Vesala. Ja Jukka Viikilä, mistä oma luovuutesi kumpuaa? Joo, mahdoton sanoa, että mulla on oikeastaan tai niin pitkään kuin mä muistan, niin jossakin määrin semmoinen maailman, tai niin kuin sanotaan ongelmallisen ympäristöni hahmottaminen jollain tavalla niin kuin kielen keinoin on ollut jotenkin aina läsnä. Että se on, oikeastaan voitaisiin puhua sellaisesta niin kuin elämäntavasta, jolle niin kuin on täysin mahdotonta kuvitella jotain niin kuin vaihtoehtoa. Että oikeastaan voi sanoa, että ensimmäiset kokemukset siitä, että voi niin kuin kirjoittaa jonkun asian niin kuin, tai kielellistää jonkun niin kuin vaikean kysymyksen omassa elämästään, vaikean tunteen, niin se on niin jotenkin tyydyttävä ja armollinen kokemus jossain määrin ja semmoinen helpottava kokemus, että siitä on tullut sellainen itse asiassa niin kuin elämäntapa jossain määrin. Mutta tämän tyyppiseen niin kuin prosessiin luovuus liittyy. Kiitos Jukka Viikilä. Valtteri Raekallio, mistä oma luovuutesi kumpuaa? No mä ehkä itse ajattelen, että siis mun kohdalla se, mitä mä nyt teen työkseni, on jotenkin hyvin suora jatkumo jostain lapsuuden leikkien kautta suhteessa oloon, niin kuin maailmasuhteesta. Ja sellaiset varhaisimmat lapsuuskokemukset on sitä, että oli jonkun kaverin kanssa leikki, jonka sääntöjä tavallaan luotiin siinä. Oli se siis täysmielikuvitusleikki tai joku pikkuukko tai Lego, tai että sitä maailmaa jotenkin luotiin jonkun toisen kanssa. Ja jotenkin tässä syntyvä semmoinen joku vuoropuhelu, missä oikeastaan niin kuin ei tavallaan välttämättä tarvitse määrittää niitä rajoja, tai niin kuin sen ei tarvitse olla selkeää, mutta sitä yhdessä tekemällä, niin kuin suhteessa olemalla siihen johonkin tähän mielikuvitushommaan, niin se tulee kirkkaammaksi molemmille, jollain tavalla se syvenee. Niin hyvin paljon niin kuin mä omassa työssäni jotenkin ajattelen, että se työryhmän kanssa työskentely on niin kuin tämän asian jatkumoa.
Ja sitten siihen on tällainen niin kuin aikuisuuden myötä tullut sitten niin kuin se halu yrittää saada muita ihmisiä siihen samaan maailmaan sisään jotenkin niin kuin, ja siinä liittyy just esimerkiksi tämmöinen niin kuin tavallaan ehkä ei-kielellisyys just, että että käsitteitä ei välttämättä tarvitse semmoisen kielen tai tietoisuuden tasolla niin kuin purkaa tai avata tai tarkastella, vaan jotenkin sen touhuamisen kautta niihin syntyy joku mielikuva ja sitten kun touhutaan riittävästi, me oikeastaan aletaan jakaa se joku ihmeellinen käsitys siitä, mikä se on, vaikka sitä ei välttämättä koskaan pureta ääneen tai niin kuin, pureta käsitteen tasolla, niin jotenkin tämä on semmoinen, mitä mä oon tavallaan, tai mistä mä oon tykännyt ihan pikkulapsesta, ja sitten siitä on tavallaan tullut niin kuin ammatti. Joo. Kiitos Valtteri Raikkallio. Itse olen pohtinut paljon tätä kollektiivista alitajuntaa, joka myös on osa taidetta, ja kuvittelen, että se on tietyllä tavalla niin kuin viisas puu, josta voi poimia vaikka granaattiomenan. Mutta miten pääsette sen viisaan puun äärelle? Te olette kaikki ammentaneet kuitenkin jostain tämmöisestä maagisesta paikasta tätä luovuutta ja taidetta ja kauneutta. Kaija Saariaho. No en mä puhuisi viisaasta puusta. Mä puhuisin siitä, että kun se halu on tullut niin kuin ilmaista itseään jotenkin taiteen keinon, niin kuinka sitä rakentaa eteenpäin. Ja siis kyllä me kaikki aluksi ollaan jonkun viisaan puun juurella, mutta sitten ihmisillä on siihen eri lailla vetoa. Ja mua kiinnostaa tässä meidän keskustelussa just tämä rajojen löytäminen ja omien rajojen ylittäminen, koska se on niin kuin se asia, mikä mua ehkä eniten haastaa mun työssä. Kuinka mä pystyisin kulkemaan eteenpäin ja samalla syvemmälle ja kuinka mä voin haastaa itseäni, kuinka mä voisin olla toistamatta itseäni ja päästä eteenpäin sillä mun tavalla ilmaista. Ja nyt kun mä olin just tänään tuolla oopperassa harjoittelemassa sitä perjantain ensi-iltaa varten, niin mä tajusin, että onpas taas otettu valtava haaste sen takia, että tässä mun vikassa oopperassa, niin kun mä halusin yhdistää niin paljon asioita, niin siinä on esimerkiksi 9 eri kielellä lauletaan, mutta siihen kaikkiin piti olla syy, eli piti löytää se tarina ja sitä yhdessä sitten kehiteltiin. Ja mä mulla on tähän asti ollut noissa isommissa töissä 4 solistia, niin nyt mulla oli 13, niin kuin tuossa Leonardo da Vincin siinä viimeisessä ehtoollisessa, että jotenkin mä ajattelin, että nyt jotenkin ne haasteet, että niistä yrittää tehdä vielä entistä vaikeampia, niin se jotenkin pitää sitä omaa työtä raikkaana ja vaativana ja pakottaa menemään eteenpäin. Mutta en mä tiedä, miten mä nyt voisin palata tuohon sun puutematiikkaan muuten. Ammennatko kuitenkin kollektiivisesta alitajunnasta? Uskotko siihen? En mä ajattele sillä lailla. Siis varmasti on ollut olemassa paljon, mutta se ei jotenkin liity mun ajatusmaailmaani ollenkaan. Kun mä pyrin kohtaamaan toista ihmistä, niin mä en ajattele sitä kollektiivina, vaan mä ajattelen yksilönä, koska jokainen ihminen siinä kollektiivissa on yksilö. Ja jokaista esimerkiksi taide tai mikä vaan puhuttelee eri lailla ja eri päivinä eri lailla. Ja jos musiikista puhutaan, niin eri akustiikassa eri lailla. Kyllä mä varmasti siellä on olemassa kaikenlaista, mutta mä en vaan ajattele noilla termeillä.
miten te muut ajattelette alitajunnasta ja sen merkityksestä teidän työssänne, Valtteri Raekallio? No siis, tämä on taas, että minkä niin kuin termin tai käsitteen antaa millekin kokemukselle ehkä, mutta toi on niin kuin musta yksi ihan validi tapa hahmottaa ehkä just sitä, mitä mä tarkoitan sillä, että kun aletaan toimimaan yhdessä, niin siihen löytyy niin kuin joku yhteinen sointi tai resonanssi tai joku käsitys siitä, miten tämä on. Nyt just me tehdään esitystä, meillä on pari viikkoa ensi-iltaan ja ollaan siinä vaiheessa, että esiintyjät alkaa tehdä tosi hienosti omia valintoja. Oltiin tänään ekaa kertaa näyttämöharjoituksessa ja ne tekee niin kuin ihan oikeita valintoja sen teoksen sisältä ilman, että niin kuin mä olisin osannut ohjata niin, tai ne eivät varmaan osaa kertoa, että miksi käytin juuri tähän asiaan aikaa, vaan se ympäristö, se teos tavallaan alkaa niin kuin selittää tai rakentaa itseään sen tavallaan yhteisen alitajunnan kautta. Varmasti voi ajatella näin. Ei ole ehkä just tämmöinen termi tai käsite, jota itse käytän, mutta siis ilman muuta, mitä enemmän on tekemisissä jonkun ihmisen tai asian kanssa, niin se suhde syvenee semmoisille tasoille, jotka on niin kuin jotain muuta kuin vaikka just kielellinen tai mitä tämä tuoksujen taso. Tai et meillä on niin kuin hyvin paljon erilaisia tapoja, joilla me vuodetaan toisiimme tai niin kuin ajatukset vuotaa toisiinsa ja jotenkin niin kuin tosi paljon musta tuntuu ainakin itselle taiteellisessa työskentelyssä on kyse niin kuin jotenkin näiden tasojen jostain aistimisesta ja sitten jotenkin sen tilanteen ohjaamisesta siihen suuntaan, että jotkut asiat vois vuotaa toisiinsa, mutta sitä ei niin kuin ihan käsitä, mitä tapahtuu, kun se tapahtuu. Niin kuin. Paula Vesala. No mä just tässä mietin, että mä mietin ehkä enemmän sellaista yhteistä luottamusta, että parhaat kokemukset yhteistöistä on sellaisia, että siinä löytyy se, tai siinä on alusta asti sellainen luottamuksen ilmapiiri, jossa, kun se on niin kuin tavallaan älytöntä, että usein lähdetään tyhjästä, tai varsinkin jos sä vaikka kirjoitat tekstin tai teet jonkun, minkä pohjalta muut tulee siihen tekemään, niin jotenkin sellainen, niin kuin, että kaikki luottaa siihen, että meillä on joku yhteinen intentio ja me mennään sinne, eikä koko ajan pelkää siinä matkalla. Sitten tulee niin kuin raskasta ja vaikeaa, jos ei sitä luottamusta synny. Se on mulle ehkä lähinnä tätä puukysymystä, että se on enemmän sellainen niin kuin sen älyttömyyden sietäminen ja jossain määrin rakastaminen, että se tutkimusmatka on yhteinen, ehkä jos mä näin lähestyn sitä. Jukka Viikilä. No mä tässä on niinku yksilölajin edustajana, ainakin osittain yksilölajin, niin mä jotenkin näen, en käytä itsekään ehkä noita termejä, mutta mä näen ehkä semmoisen oman kirjoittamisen, voisiko sanoa ammattitaidon jotenkin sellaisena, että mun, tai oikeastaan sanotaan näin, että mä pyrin siihen, että mun ei itse tarvitsisi ainakaan kokonaan kirjoittaa mun teoksiani. Että se on niin kuin paras tilanne on se, jossa niin kuin kirja alkaa kirjoittua. Ja mä yritän altistaa itteni ja tekstini ja prosessini niin kuin ikään kuin sellaiselle tilanteelle, jossa näin niin kuin kävisi. Ja jos näin ei oikeastaan käy, mä puhun oikeastaan sen tyyppisistä ilmiöistä, jossa koko maailma alkaa näyttäytyä oman teoksen kautta ja oikeastaan kaikki, missä mä olen ja näen ja koen, niin liittyy jollain tavalla mun teoksiin tai siihen nimenomaiseen sillä hetkellä työn alla olevaan teokseen. Alkuvaihe on hankala, jossa niin kun joutuu jossain määrin puskemaan omissa voimissaan, mutta oikeastaan tämän tyyppinen ikään kuin tiedostamattoman valjastaminen oman niin kuin teoksen niin kuin tavallaan kumppaniksi ja silloin ollaan tietenkin ehkä semmoisessa tilanteessa, jos myöskin ikään kuin aikaisemmat kirjat ja tämä niin kuin traditio alkaa myöskin jossain määrin niin kuin kirjoittaa niin kuin, tulee avuksi niin kuin oman teoksen kirjoittamiseen. Jotenkin näin. Kaija Saario. Joo, voinko mä kommentoida vähän, koska toi kuulostaa tosi tutulta, mutta mä kutsun niin kuin sitä
alitajunnasta tulevaa materiaalia niin intuitioksi. Ja mä en näe sitä minä semmoisena mustana boksina, vaan kokemuksen tuloksena, niin kuin säkin viittasit siihen. Että ehkä me puhutaan aika samoista asioista, mutta eri termein. Te olette tosiaan kaikki rajan ylittäjiä, uudistajia. Millaisia rajoja teidän mielestä taiteessa ja taiteella voidaan ylittää? Valtteri Raikka. No niin. Siinäpä kysymys. Varmaan siis joku tämmöinen mikro-makro niin kuin katsantokannan vaihtelu saattaisi olla joku avain, mistä nyt alkaa tässä puhumaan. Että siis kyllähän nyt jollain, tavallaan jos olen rehellinen, niin kun teen töitä, niin sitähän innostuu siitä työstä, joka hyvin tutulta kuulosti toi, että se koko maailma alkaa näyttäytyä sen jutun läpi, mitä sillä aikaa tekee, ja sehän on se, mitä siinä oikeasti tavallaan seuraa ja mistä on kiinnostunut mun kohdalla. Mutta siinä on ilman muuta tämä tämmöinen kurotus kohti toista ihmistä tai niin kuin kurotus kohti ehkä ihmisyyttä, koska en ajattele mitään tiettyä ihmistä tai jotain yleisösegmenttiä, vaan siis jotenkin niin kuin kurotus kohti jotain toista siinä on, vaikka niin kuin mä en omassa ihan siinä arkisessa työssä, tuossa kun vetää jotain tilannetta, niin mä en oikeastaan ajattele sitä, mutta se on joku semmoinen niin kuin perussyy, minkä takia siellä ollaan, mikä on tavallaan se joku perussyy, mikä lähti niistä leikeistä, että pidin kyllä yksinkin mielikuvitukseni kanssa touhusta, mutta kaikista parasta se oli, kun siihen tuli se toinen. Ja sitten kun molemmat tavallaan vähän niin kuin unohtaa itsensä ja on vaan sen jonkun ääressä, niin että siinä on joku, että niin kuin päästä ihmettelemään maailmaa yhdessä toisten kanssa ja jotenkin niin kuin antamaan jonkun muodon joillekin omille kokemuksille tai ajatuksille, niin toki tämä on niin kuin rajan ylittämistä sen oman, että kun se oma ymmärrys maailmasta ja se käsitys todellisuudesta on varmasti hyvin kapea ja pieni ja väärin, mutta sitten jos siitä onnistuu tekemään niin kuin jonkunlaisen asian, minkä ääreen joku toinen voi tulla ja niin kuin ihmetellä sitä, ja varmasti hän kokee sen täysin eri tavalla kuin olen tarkoittanut, mutta kuitenkin siinä syntyy joku vuoto kahden ihmisen ja kahden jotenkin käsityksen välillä, ja siis se on varmaan niin kuin taiteen tekemisessä se perusasia, mutta tai niin kuin sen takiahan tätä oikeasti tekee, vaikka siinä arkitasossa tavallaan seuraa sitä jotain, odottaa just sitä, että se teos alkaa niin kuin tehdä itseään, ja se on ihan käsittämättömän tyydyttävää, kun se tapahtuu, ja tavallaan vaan se ilo itsessään on ehkä se arkinen moottori siinä, ei siinä niin. On kiinnostavaa, että sinulle paikan henki, genius loci on tärkeä tanssiteoksissa. Tämä on minusta rajan ylittävää ja uutta ajattelua. Kerrotko tästä, miten koet paikan hengen teoksissasi? Joo, no siis mä oon tehnyt aika paljon semmoisia niin sanottuja paikkasidonnaisia esityksiä, eli teoksia, joita ei ole tehty niin kuin teatteritilaan, joka esittää olevansa tyhjä, niin kuin tavallaan tämmöinen tyhjän näyttämön idea, vaan että mä oon aika paljon tehnyt niin kuin kotimaisten aikalaiskirjailijoiden teoksista tämmöisiä rinnakkaisteoksia, jos monesti on ollut ajatuksena niin kuin viedä se kirja johonkin lokaatioon, siis pommisuojaan, tai että niin kuin miettiä, että millainen tila, millainen paikka voisi jotenkin olla sen kirjan joko niin kuin yksi esiintyjä tai jonkunlainen fyysinen, konkreettinen vastine jollekin kirjan rakenteelle tai jollekin kirjan subtekstille tai semmoiselle, että se semmoinen tilallisuus ja se millainen henki jossain paikassa on, millainen just tämmöinen joku ei-kielellinen kanava. Tietysti on paljon semmoista niin kuin arkkitehtuuria ja rakentamista, niin kuin kirkot tai tämän tyyppiset tilat, missä on voimakkaasti oma henki. Ja mä oon ollut aika kiinnostunut siitä, että kun kiinnostuu jostain kirjasta, joka alkaa tavallaan ruokkia omaa mielikuvitusta, niin kuvittelee, että missä tämä voisi tapahtua, mikä paikka voisi olla tämän kirjan niin kuin näyttämö jollain tavalla.
Kaija Saariaho, olet vahvasti rajan ylittäjä ja olen ymmärtänyt, että myös esimerkiksi näet sävelet väreinä. Siis mä kuulen eri soittimissa erilaisia värejä tai jossain orkesteritekstuureissa mä koen valoja, varjoja, semmoisia tekstuuriyhdistelmiä, jotka liittyy siihen ääneen, mä oon ihan varma, että monella ihmisillä on tämmöisiä, että siis aistithan niin kuin ylittyy ilman, että me ollaan sitä kauhean tietoisia, mutta tästä mä oon kyllä hyvin tietoinen. Mutta mulla esimerkiksi ei ole absoluuttista sävelkorvaa, joka tarkoittaa sitä, että mä en kuule jotain tiettyä nuottia punaisena tai violettina tai niin edespäin. Tai en mä ainakaan ole semmoista huomannut. Mutta onhan niitä ihmisiä, jotka näkee, kun ne katsoo A-kirjainta, niin se hyppää sieltä jonkun värisenä niiden. Mun mielestä tämmöistä synesteisiä ilmiöitä on varmaan paljon enemmän kuin me tajutaankaan, ihan meissä kaikissa. Herää kysymys, onko meidän koulujärjestelmä, laittaako se meidät tietyllä tavalla lukkoon? Sinä olet käynyt Steiner-koulua. Mikä merkitys sillä oli tällä rajan ylittäjän asemalla? Mä voisin kuvitella, että sille mulle henkkohto oli aika iso merkitys sen takia, että mä oon ollut semmoinen yliujo lapsi, mutta aina halunnut ilmaista itseäni tai ollut rakastanut taidetta. Ja sitten siihen pedagogiikkaan kuului se, että me ei ikinä saatu numeroita, joita me oltaisiin voitu keskenämme verrata, vaan ainoa mihin sä saatoit verrata oli niinku sun omaan suoritukseen tai miten siitä päästä eteenpäin. Ja siinä oli muutenkin paljon semmoisia niinku luonnon energiaan liittyvää asiaa, joka mua on koskettanut aina paljon. Eli se nyt ainakin oli mulle hyvä juttu sit jossain vaiheessa, kun mä kipristelin varpaita, että uskallaks mä vai enkö mä uskalla, niin sitten mä ajattelin, että sinne vaan mennään, että se on mulle se kaikista tärkein asia, eikä sillä nyt niin väliä, mitä muut on saanut tällä alalla aikaan, jos tämä kerran on mulle se tärkein asia. Paula Vesala, sinä teet paljon. Kun yritin soittaa sinulle, niin sinulla oli todella paljon koko ajan erilaisia työtehtäviä. Ja keskustelin teidän kaikkien kanssa myös ennen tätä keskustelutilaisuutta ja kysyin sinulta, että sinut on varmaan kasvatettu niin hyvin, että sä pystyt tekemään erilaisia asioita koko ajan. Niin, siis mä oon elänyt semmosessa ilmapiirissä, jossa olin ehkä lähes näkymätön, tai että meillä on ollut, mua ei ole siis kuuskattu minnekään viulutunnelle, mä oon liftannut sinne musiikkiopiston pääsykokeisiin. Mä oon halunnut tosi paljon itse mennä, mutta musta ei esimerkiksi tullut viulistia, koska mä aloitin liian myöhään, kun mua ei siis raahattu sinne tarpeeksi pienenä, mutta ainakaan kukaan ei ole koskaan niin kuin pakottanut tai käskenyt mua. Mä oon itse niin kuin kaivautunut sieltä pellosta jonnekin sivistyksen pariin, mutta en mä sitä niin kuin surkuttele mitenkään, mutta meillä ei ole perheessä taiteilijoita tai tämmöistä, että mä en tiedä mitä tapahtuu. Kun tosiaan teet eri asioita, olet dramaturgina ja sitten on tämä musiikki ja konsertoiminen, niin ovatko nämä eri taiteen alat, lepäätkö siitä toisesta, kun siirryt toiseen, vähän niin kuin kesämökiltä kaupunkiin? No joo, mä oon siis niin kauan kuin muistan, niin halunnut siis näitä asioita tehdä, mitä teen, ja mä en oikeastaan itse, ehkä jos oikein arkisesti näistä rajojen ylittämisestä puhutaan, niin en niin ymmärrä sitä, jotenkin mulla ei ollut semmoista
käsitystä, että se ei olisi tavallista tai että siinä olisi jotain ongelmallista. Mä koen just niin, että mun kirjoittamista ruokkii se, että mä teen myös jotain muuta. Että jos mä nyt teen dramatisointia, niin mua helpottaa se, että mulla on ehkä joku muunlainen homma myös työn alla, niin mä siirryn. Mutta kyllähän ne vaatii siis sitä keskittymistä ja kapasiteettia kukin asia vuorollaan. Ja en sitä väitä, että voi yhtä aikaa, mutta ehkä niin, että mulla saattaa olla ajatustyö käynnissä jostain, jossa saattaa tulla oivalluksia toisaalla, niin se on ehkä semmoinen hyvä juttu. Ja Jukka Viikilä, sinun rajan ylityksistä, olet myös dramaturgi. Miten se vaikuttaa kirjailijuuteen ja runoilija myös? Joo, vähän tuossa, ennen kuin mä aloin kirjoittaa tätä mun nyt viimeisintä kirjaani, niin mä päätin luopua kyllä kaikista muista töistä, että mä teen vaan yhtä kirjaa kerrallaan enkä mitään muuta. Et siinä mielessä toi vähän tommonen ihan kuin vanhaa tietoa, että en tee dramaturgin hommia enää. Mutta mun noista tästä vähän niin kuin abstraktista rajakeskustelusta, niin ehkä mä painottaisin omassa työssäni sellaista ikään kuin sisäisten rajojen tämmöistä uusintamista tai rikkomista, että se tuntuu hirveän oleelliselta, että niin kuin, sanotaan näin, että toisaalta mä jossain määrin haluan huolehtia siitä, tai oikeastaan siitä on aika vaikeakin huolehtia, koska on tietty ääni, millä kirjoittaa, mutta kuitenkin en halua kirjoittaa samaa kirjaa uudestaan, enkä niin kuin sillä tavalla toistaa itseäni, että semmoinen ikään kuin sisäisten niin kuin omien rajojen tällainen niin kuin huomioiminen tai ylittäminen on ihan niin kuin väistämätöntä tai välttämätöntä sen kannalta, että voi uskoa niin kuin tekeillä olevaan niin kuin teokseen. No entäs teidän omat rajat, miten te olette päässeet niistä vapaaksi? Miten se on tapahtunut? Onko se vaatinut paljon töitä ja tuskaa vai miten niistä pääsee niistä omista rajoista? Kaija Saariaho. No totta kai se vaatii työtä ja tuskaa. Sehän on ihan selvä, mutta sehän on just yksi niistä kiinnostavista asioista. Toinen kiinnostava asia on se, että kuinka saa toisten ihmisten rajoja avattua tietenkin, koska totta kai haluaisi kutsua ihmisiä sinne omiin kuvioihinsa sisään, mutta ei sekään helppoa, mutta se riippuu tietysti siitä ilmaisusta osittain ja sen ilmaisun estetiikasta, minkä sä valitset. Ja sitten kuinka päästä tai haluta mennä sinne jonkun toisten rajojen sisälle, jotka ensin tuntuu ihan avaamattomilta, niin sekin on siis todella kiinnostavaa ja voi olla hirveän hedelmällistä sitten ihan omallekin työlle. Hienosti sanottu. Inspiroiduin. Joo, haluatteko kommentoida tähän, miten omien rajojen kanssa työskentely on, minkälaista se on ollut teille? Mitä hankaluuksia siinä on ollut? No siis ehkä, oliko se Paula vai joku tässä sanoi siis tuon sanan tutkimusmatkailu vai tutkimusmatka, joka on niin kuin, itselle ollut sillä tavalla läheinen analogia tähän, että tämän tyyppisessä ammatissa ei kyllä ole kauhean pitkäksi aikaa järkeä, jos ei tavallaan niin kuin mene aina uuden jutun kanssa semmoiseen maastoon, jossa ei aidosti tiedä missä on ja minne pitäisi mennä ja mitä täällä on ja mitä tästä seuraa. Että siis se semmoinen hankaluuksiin joutuminen tavallaan, tai siis se, että on ymmällään ja sitten no just omassa työssä, kun on aina työryhmä, että uskaltaa olla niiden muiden ihmisten kanssa ja niiden niin kuin edessä, kun vetää sitä ryhmää, niin ymmällään ja niin kuin jakaa sitä
semmoista hämmentynyttä tilaa ja yrittää tehdä siitä turvallinen ja jotenkin niin kuin pitää alus edelleen poissa kareilta ja johonkin suuntaan menossa, mutta tavallaan niin kuin hyväksyä se semmoinen epämääräisyys, mitä niin kuin suurin osa siitä ajasta on ennen kuin se tehos alkaa tehdä itseään ja tavallaan se joku niin kuin tuuli tulee purje, että siis valtava osa siitä ajasta on semmoista pimeässä koheltamista ja sitten sen hyväksyminen on ehkä tullut niin kuin tavallaan, tai siis siihen on tottunut, että se kauhu ei ole enää ihan samanlaista, mutta että jos ei sitä kauhua ole, niin sitten on väärässä. Tai niin kuin, että sitten niin. Eli epävarmuuden sietämistä ja kipua, myös vähän henkistä kipua. Joo, no siis eihän me emme ole kansanmurhan kohteena, että siis on kipuja ja on kipuja, että siis niin. Mutta että tähän kuuluu se semmoinen ymmärrys siitä, että on vastuu siitä, että jotain, tästä voisi syntyä jotain, mutta me ei vielä aidosti tiedetä, mitä tämä on, eikä me tiedetä, mitä seuraavaksi pitäisi tehdä, että se joku voisi syntyä, mutta jatketaan. Paula Vesala, miten itse olet päässyt omista rajoista eroon? Niin, näähän on rajojen tämä kaikki tässä ja mä oon ehkä aina niin kuin halunnut pois niistä kaikesta niin kuin iästä ja sukupuolesta ja siitä, että tässä tämä on tämä elämä, että juuri vaan tässä. Mä ehkä olen rakastunut siihen kokemukseen, että se on juuri sitä muuta ja se on musta ihmisyydessä upeinta ja jotain sellaista, mikä tekee elämästä elämisen arvosta ja ehkä tuossa puhuttiin siitä, aikaisemmin jotenkin sivuttiin, niin jotenkin sellaista, mihin ei tarvita samaa kieltä tai kansallisuuttakaan, että joku semmoinen kokemus, joka siinä on niin upeata, mutta tottahan se on kivuliasta, kun sun ne omat vaikka osaamisen rajat tai jotkut, että sä ei joudut, niin kuin mä sanoin, että siitä luottamuksen ilmapiiristä, mutta ainahan ne tulee ne oman mielen pelot, jotka, kun sun pitää mennä ja niin kuin olla siinä auki, niin sit se silti on myös kauheaakin, mutta se kauheus aina tulee voitetuksi. Hyvä. Jukka Viikilä, millä tavalla itse olet omia rajoja uhmannut tai yrittänyt niitä avata? No, tavallaan mä toivoisin ja pyrkisin semmoiseen tilanteeseen, jossa kirjoittaessani mä voisin olla mahdollisimman vapaa. Niin kuin toisaalta vapaa tällaista omista sisäisistä rajoistani ja kahleistani ja sitten toisaalta mä pidän oikeastaan tosi paljon sen tyyppisistä kirjallisista muodoista, jossa ainakin näennäisesti voi kirjoittaa niin kuin mistä vaan tai mitä vaan. Ja oikeastaan pidän vähän niin kuin ikään kuin omalta osaltani vähän ajanhukkana sen tyyppistä kirjoittamista, jossa ei ole jollain tavalla riittävää vapautta tai vapautta kirjoittaa vähän niin kuin kaikesta. Että tuossa mielessä mun niin kuin runokokoelma on hyvä mun mielestä formaatti siihen ja myös romaanimuodossa mä oon pyrkinyt sellaisen tilanteeseen, jos mä pystyn olemaan aika lailla niin kuin aika kokonaisena niin kuin kirjassa. Tämähän on sitten tosi niin kuin vaikeaa ja jokapäiväinen niin kuin iso kysymys kirjoittaessa, millä tavalla vaalia ja millä taktiikoilla vaalia niin kuin toisaalta omaa ja myös sitten tekstin vapautta. Mä haluaisin lisätä tähän sun runo, jota jos on liian kauan siitä, että voisin siteerata, mutta mulla jäi siitä semmoinen kokemus, että siinä loikattiin niin kuin arkisimmasta pienestä jostain hikisestä kokemuksesta yhtäkkiä niin kuin avaruuteen ja se perspektiivi niin kuin räjähti. Ja mä muistan sen nerokkuuden siinä. Mun on pakko vaan mainita toi, että miten läheltä niin kauas ja miten se tuntui yhtäkkiä ihanalta. Ihana kuulla. Elämme myös vahvan ja suoran kritiikin aikaa. Millä tavalla tämä on vaikuttanut
teidän taiteen tekemiseen? Kaija Saariaho. No silloin kun mä olin nuori säveltäjä, niin totta kai se on semmoinen feedback oli tosi tärkeää ja olisi ollut kiva, että sitä olisi saanut enemmänkin ja että se olisi ollut rakentavaa ja kannustavaa. Näin ei siihen aikaan mulle kauhean usein tapahtunut, oikeastaan päinvastoin, mutta sitten mä huomasin, että ei sillä sit lopulta niin väliä ollut, paitsi apuraha-anomuksissa, kun ei voinut panna mitään liitteeksi, joka olisi ollut positiivista. mutta enemmänkin kuin kritiikkiä, niin mä kaipaisin todella keskustelua, niin kuin tasavertaista keskustelua taideihmisten välillä ja niiden, niin kuin tuossa Paulan kanssa puhuttiin vähän ennen, että mikä se toinen on sua kritisoimaan ja mitä se tarkoittaa, jos molemmat esimerkiksi rakastaa musiikkia, niin voisiko siitä jotenkin keskustella ihan eri lailla. Ja mikä se kritiikin tarkoitus nyt sitten todella on ja onko se joku objektiivinen tai onko se ihan subjektiivinen ja mitä sillä sitten pyritään välittämään lukijoille tai kuulijoille. Siitäkin puhuttiin, että kritiikin osuus, ja jos nyt lehdistä puhutaan, niin on vähentynyt ihan valtavasti. Että siinä pitää olla joku skuuppi aina takana, että viitsitään sitten kirjoittaa. Paula Vesala, miten haluat kommentoida omaa suhdetta tähän aikaamme, missä on vahvaa ja suoraa kritiikkiä? No sehän on muuttunut siis niin, että mä just kerroinkin, että esimerkiksi ihan toi pop-rock-journalismihan, ne lehdethän kuolleet, ne paperilehdet ja monet myös nämä verkkojulkaisut. Ja siis totta on, että eräs kunnioittamani pitkän linjan tekijä, kollega kertoi, että hänestä ei kukaan halunnut tehdä haastattelua, kun hän sanoi, että hän puhuu vaan musiikista. Ja siis kyseessä on siis tosi suuri rockmusiikin legenda. Ja sitten jotenkin mä niin kun kohtasin ehkä korona-aikanakin sitä tietenkin, että ensin kulttuurialan tilanteesta ei oikein haluttu kirjoittaa ja se viesti oli se, että kun se ei kiinnosta lukijoita. Että ehkä just semmoinen klikkijournalismin lainalaisuudet on valitettavia ja mä haluan myös siis puolustaa kritiikkiä ja musta se on valitettavaa, jos sen osuus pienenee ja varsinkin sen ammattikunnan arvostus pienenee. Et se on tärkeää, mutta mä samalla toivoisin, että ammattitaitoiset kriitikot saisi tehdä ne työt. Tarkoitan sillä, että on niin kuin historian tajua ja kykyä asettaa sen teoksen aie johonkin kontekstiin ja sitten arvioida, onnistuuko se siinä intentiossa vai jäikö jokin siinä puuttumaan tai muuta. Että mä itse en lue omiani, mutta mä kaipaan sitä, että se voisi korkeatasoisena niin kuin säilyä hengissä. Ja tosiaan Kaija Saariaho, olet sanonut, että Suomessa lokeroidaan ja sinuakin lokeroitiin naissäveltäjäksi. Ja Paula Vesala, miten sinä naisartistina, onko tämä asia muuttunut nyt Suomessa? Minkälaista tämä oli aikaisemmin sinun kohdalla? No kuulkaas. Minusta on kirjoitettu ties mitä, että mammat rokkaa ja häntä ei virtsan karkailu vaivaa ja kun hän pomppii. Ja sitten ei ole montakaan vuotta sitten, siis mä en lue silloin kun mä teen, niin heti mä saatan vuosien päästä katsoa, että mitä tässä nyt oli. Niin onhan se niin kuin ihan crazyä se kaikki ikään liittyvä kommentointi ja sitten toki kaikki semmoinen niin kuin ehkä semmoiseen niin kuin tietenkin julkiseen persoonaan menevä, mikä pitää tietenkin kestää, mutta on se silleen hassua, että ei ne kyllä tietenkään myöskään ole mitään keskustelua herättänyt, että joku olisi puuttunut, että hei, voiko niin kuin naisen niin kuin ikää tässä nyt arvioida tässä levyarvostelussa jotenkin, että miten se nyt liittyy tähän, mutta kaikenlaista.
Mutta toki on siis hyvääkin, ja mä tarkoitin siis sitä, että mä jos mä oon just joku asia on julkaistu, niin mä en pysty, että joskus jälkikäteen voin katsoa, mitä siinä sitten tapahtuu. Ja Jukka Viikilä, miten sinä suhtaudut kritiikkiin? Luetko kritiikkiä? No oikeastaan mä niin kuin näen sen asian jotenkin nykyään enemmän niin, että kritiikki on suunnattu joillekin muille kuin niin kuin mulle tekijänä. Toki mä luen kritiikkiä, mutta jätän kyllä myös paljon lukematta kritiikkiä. Että mä oon huomannut sen, että sillä on niin kuin myös niin kuin helposti negatiivisia ja semmoisia lamauttavia vaikutuksia omaan tekemiseen. Ja niin se vaan on, jolloin mä ehkä katson, että se on sitten lehden tai julkaisualustan ja sitten yleisön välinen asia enemmän kuin mun. Mutta vielä vähemmän mä oikeastaan sitten katson jotain muuta, esimerkiksi nettipalautetta tai tällaista kirjasta. Niin tässä on kysymys oikeastaan pelkästään siitä, että pyrkii tätä mainittua niin kuin vapaata kirjoitusvirettä pitämään niin kuin yllä. Mutta muuten on kyllä ihan samaa mieltä kritiikki ja sanomalehtikritiikki instituutiosta, että mä koen sen tärkeänä ja hyvälle niin kuin asiantuntevalle lehtikritiikille on muista niin kuin paikkansa, perinteikäs paikkansa, ja se on mun mielestä tärkeää. Kun puhuimme ennen tätä keskustelua puhelimessa, niin siinä sanoit niin hienosti, jäin miettimään paljon tätä asiaa, että kuvailit sitä, että kaikki, jotka kirjoittaa kuitenkin itsestään, niin kun se lähtee sieltä, se on herkkää. Että sekin pitäisi huomioida kritiikissä. Joo, tai kyllä mä nyt näen niin kuin, vaikka jos puhutaan nyt kirjallisuudesta, niin kirjan julkaisemisen niin kuin ihan kuin voittopuolisesti semmoisen aika vilpittömänä niin kuin tekona. Ja mun mielestä semmoinen, jos puhutaan varsinkin vaikka esikoiskirjoista, niin se ei hirveän paljon ole niin kuin ikään kuin muilta ihmisiltä pois semmoisen kirjan julkaiseminen. Ja epäonnistuminenkin on usein semmoista vilpittömän pyrkimyksen kuitenkin, niin kuin, tai taustalla on vilpitön pyrkimys. Että kyllä mä itse asiassa olen jonkun verran vastaan niin kuin tällaisten näytösten kautta niin kuin semmoista julmasti sanomisen tai julmuudesta niin kuin, ikään kuin kilpailevan keskenään kriitikoiden julmuudesta kilpailevan kritiikin kanssa, että mun mielestä se on niin kuin tämän tyyppisessä lajissa niin kuin kuitenkin niin kuin mielestä kohtuutonta. Miten Valtteri Raikkallio tanssin puolella, miten olet kokenut kritiikin? No siis ehkä kaksi semmoista ajatusta omalta kohdalta nousee. Jos toinen on se, että niin kun musta tuntuu, että omien teosten semmoinen julkinen vastaanotto on, nyt kun on tehnyt ehkä tusinan verran tommosia isompia juttuja, niin mä koen voimakkaasti, että myös kriitikot on just oppinut niin kun, että ne on oppinut mun estetiikkaa, ja nykyään se kritiikki on niin kun, mä koen, että se puhuu paljon enemmän niin kun jotenkin niistä asioista, mitä sinne on yritetty saada rakennettua, mikä tuntuu tietysti kauhean hyvältä, mutta varmasti niin kuin sukupuoli on suojannut, ja ehkä just se vaihe, kun alkoi tekemään, että ei ollut enää niin kuin meidän alalla mitään tämmöistä lyttäyskulttuuria, että mä oon säästynyt niin kuin semmoisilta ihan, tai niin kuin on säästynyt sen tyyppisiltä asioilta, ja sitten toisaalta just vähän mistä mä puhuin omalla kohdallani, että mulle se semmoinen työryhmän välinen vuorovaikutus on tavallaan niin tärkeä ja niin voimakkaasti kannatteleva, niin kuin psykologisesti kannatteleva, että jos me itse koemme, että olemme luoneet teoksen, joka toimii ja niin kuin seisoo omilla jaloillaan, niin se kritiikki ei, jos on vaikka semmoinen kritiikki, joka ei näe esitystä niin kuin me näemme sen, niin se on aika oikeastaan vahva se oman työryhmän semmoinen, että no, se ei tajunnut, ikävä juttu, mutta se ei niin kuin ihan hirveästi horjuta. Se on niin ihmeellinen taikapiiri, just vähän niin kuin mistä on puhuttu, että se on niin kummallinen suhde, mikä noissa työryhmissä ehtii ihmisten välillä muodostua silloin, kun se toimii. ja sitten taas, jos me itsekin tiedetään, että hitsi, tässä ei nyt, tämä meni, ei osattu ratkaista, ja sitten joku sanoo sen lehdessä, niin ei se ole tavallaan niin kuin kauhean yllätys.
Mutta just semmoista niin kuin julmuutta en ole saanut osakseni, että siitä en niin kuin, siihen ei ole onneksi tarvinnut ottaa suhdetta. Paula Vesala. Mulle tulee vielä sekin mieleen, että kuitenkin yhdellä tavalla se on niin kuin myös etuoikeutettua, että se teos tulee huomatuksi. Että mulla on monia esimerkkejä niin kuin kollegojen teoksista, että niin kuin se suru siitä, että se ei ansainnut, ei saanut osakseen sitä huomiota hyvässä tai pahassa. Ja sitten ainakin teatteripuolella on merkittävä rooli Helsingin Sanomien kritiikeillä ihan siinä, että miten ihmiset tulee katsomaan, että onhan se kuitenkin niin kuin myös toinen puoli, että tuli mitä tuli, niin kuitenkin se on niin kuin katsottu. Vielä sitten te luotte uutta, mutta te tulette kuitenkin perinteistä ja kaanonista kaikki. Kuinka tärkeää se kaanon on ja kuinka tärkeää on luoda tunnistettava tyyli? Kaija Saariaho. No sitä tyyliä mä en niin kuin ajattele, vaikka totta kai teknisesti säveltäminen on myös tosi teknistä työtä, niin sillähän sä määrittelet sen tyylin, mutta toisaalta siihen liittyy semmoisia pakon tunteita, että nämä on ne asiat, joita mä haluan jatkaa. Ja joo, mä tuun tietystä perinteestä, jota mä oon sitten rikastanut muiden kulttuurien perinteillä ja kokenut sen kaiken todella tyydyttäväksi. Mutta joo, tämä tyyli ja estetiikka, se on niinku semmoinen asia, joka tulee nykyään aika usein nuorten säveltäjien kanssa esiin, kun ne tulee vähän kysymään ikään kuin reseptejä. Että mitä nyt susta tuli tommonen aika soitettu säveltäjä, niin olisiko sulla jotain neuvoja? Niin ei mulla niinku mitään muuta reseptikirjaa ole kuin se, että koita löytää oma itsesi ja silloinhan sä oot ainutlaatuinen ja silloin sä voit erottua tästä joukosta. Mutta tämähän liittyy niihin haasteisiin, mitä nykypäivän nuorilla on, että tietää olevansa yksi niistä miljardista. Niin se on varmaan, voi olla välillä todella vaikeaa. Ja sitten kun mä vertaan sitä omaa nuoruuttani täällä Suomessa, niin sehän oli tavallaan hyvin ideaalia. Että tommosia paineita ei ollut, oli kauhean idealisti. Että halusi vaan oppia säveltämään. Eikä ollut niitä paineita, että millä mä pystyn elättämään itseni ja miten musta voisi tulla kuuluisa. Kun ei jotenkin tullut niitä ajatuksia mieleen. Se riittyy varmaan monen asiankin sitä, että mä kääntyin musiikkiperheestä, että oli vaan niin paljon asioita, mitä mä en edes tuntenut, enkä osannut pelätäkään sen takia. Mutta kyllä mä koen, että maailma on muuttunut ihan valtavasti tämän suhteen. Paula Vesala, mistä kaanonista sinä ammennat ja oletko löytänyt jo sen tyylin? Mä käyn puhuisi tyylistä. Kaanonhan on ristiriitainen, sehän on jokin muodostelma, joka näyttää siltä ajaltaan. Tai jotenkin, että tietenkin sitä on tärkeää ajatella, että se ei ole ehkä sen näköinen, kun se tulee olemaan taas tästä päivästä tehtynä. Siis just, että mitä teoksia sinne on valittu ja miksi ja niin edelleen. Mutta kyllä mä niinku itse koen silleen, että mä oon sekä sitä laminoitua kaanonia opiskellut, mutta myös sitä vasten niin sanotusti. Että mä oon ollut myös kiinnostunut teoksista, jotka ei siihen tullut liitetyksi ja niistä syistä miksi ei ja tietenkin tälleen niin kuin feministinä. Mutta mä oon itse sitten taas dramaturgina tehnyt näitä myös vanhojen kanonisoitujen mestareiden teosten pohjalta dramatisointeja ja ne on ollut kiinnostavia myös ja mä koen, että
mun oma kirjoittaminen siis koostuu siitä, mitä mä oon lukenut ja mitä mä oon, niinku, mistä mä oon ollut kiinnostunut ja mihin mä oon tarttunut. Ja en mä luule, että siinä on sen kummempaa. Ja sinua on kutsuttu renessanssin eroksi, eli kuitenkin uudistavaa, uutta luovaa. Se on se voimavara. No siis, jos laulun kirjoittamista niin kuin sanoisin, niin sitä mä en halunnut koskaan opiskella. Mä oon siis opiskellut tässäkin talossa, siis en itse asiassa tässä, mutta Sibelius Akatemiassa aikaisemmin, ja sitten just opiskellut klassista musiikkia, mutta pop-kirjoittamista en väen väkisin halunnut, kun halusin itse keksiä, miten kirjoitan. Ja sitten on paljon tullut silloin vastaan, kun tuli kentälle sitä, että näin ja näin pitäisi aina olla, mutta mä en niinku kuunnellut sitä. Mä halusin kokeilla, mitä tulee itseltä, ja sitten siitä ei sekään ole mikään tietenkään tyyli, vaan se on joku tapa asetella sanoja niin, että itse tykkää niistä sillä lailla vaan. Jukka Viikilä. Haluatko avata omaa kaanonista, tai sinun inspiraation lähteitä? No kyllä mä oikeastaan näen niin kuin kirjallisuuden sitä kautta, että edelliset teokset kirjoittaa uudet teokset jossain määrin. Ja jos hyvin käy, niin sit voi olla itsekin sitten tulevien teosten kirjoittajana. Mutta se, että mikä se kaanoni sitten niin tarkkaan ottaen on, niin se on, mä oon aina ollut kiinnostunut myös tällaisista niin kuin marginaalisista niin kuin taideilmiöistä tai tämmöisistä oikeastaan niin kuin melkein pienestä lähtien tällaisista, että mitä hassumpaa tai oudompaa, niin sen parempaa. Et jossain määrin mä katson niin kuin vähän omaa kirjoittamistakin sen ikään kuin sen tyyppisen harrastuneisuuden kautta. Mutta toisaalta sitten kaikki mitä lukee, niin kuin vaikuttaa, ja kaikki mitä kuulee, niin kuin vaikuttaa omaan tekemiseen. Välillä liikaakin voisi sanoa näin, että mun mielestä kaikista parhaat kirjailijat vaikkapa on sellaisia, että ei niitä kannattaisi lukeakaan, koska ne vaikuttaa sitten turhankin paljon omaan kirjoittamiseen. Se on mun mielestä oikeastaan hyvä indikaattorikin hyvälle kirjailijalle se, että näin päin, ja sitten oikeastaan työtä on sitten päästä niinku siitä eroon tästä kirjailijasta enemmän kuin inspiroitua. Mites tanssin puolella, Valtteri Raikkallio? No joo, siis toi kaanoni on sillä lailla tietysti meillä vähän eri, kun niin kuin tämä asia ei tallennu, mitä me tehdään. Että siis toki sä voit videoida tanssiesityksen, mutta se kyllä oikeastaan on sitten, menee niin kuin, ne asiat ei käänny elokuvaksi, eli sä ajattele sitä elokuvaksi ja sitten teet elokuvaa. Eli niin kuin kirjasta tai levystä sä voit niin kuin vaikka omasta työstä palata parikymmentä vuotta taaksepäin ja kuunnella tai lukea sen ja lukea sitä vasten tämän päivän tekemistä. Ja meillä toi ei oikein, että totta kai tanssissa on myös kaanoni ja niin kuin, ehkä niin kuin itse ajattelen voimakkaasti sillä, että mulla on niin kuin Marjo Kuusela ja Tommi Kitti semmoisia kotimaisia tekijöitä, jotka mä koen, niin kuin, että olin heille kisällinä tai niin kuin heidän opissa. Ja ihan erilaisia esityksiä teen itse nykyään kuin mitä heidän kanssa teki, kun oli tanssijana heidän teoksissa, mutta se joku ehkä tapa olla just sen ei-tietämisen äärellä yhdessä muiden kanssa, niin mä koen, että mä oon niin kuin sitä oppinut heiltä. En niinkään niin kuin tee saman just näköisiä tai tyylisiä esityksiä, vaan se on se tapa niin kuin toimia sen taiteen äärellä tai pyrkiä kohti muiden ihmisten kanssa, mitä on hyvin voimakkaasti oppinut heiltä, en niin kuin niinkään teosmuotoa, vaan tämmöistä meta-ajatusta, että sillä mä koen voimakkaasti olevani niin kuin osa sitä ketjua, mutta sitten just ihan vieraalta suoraan sanottuna tuntuu niin kuin jotenkin suhteessa omiin teoksiin joku kaanon ajattelu, että just vaikka omat esitykset on hyvin erinäköisiä kuin vaikka Tommin ja Marion esitykset, vaikka mä kuitenkin koen, että ne on mulle ollut tosi merkittäviä tavallaan niin kuin opettajia tai semmoisia, että miten mun jutut nyt sit suhtautuu heidän juttuihin, en tiedä. Vaikka sitten tavallaan vaikka Marion töitä voin katsoa suhteessa Pina Bauschiin ja Kurtio, niin kuin tietyllä tavalla mennä semmoista sukupolvien ketjua joo, mutta se on musta vähän niin kuin teoriaa tai semmoista niin kuin asioiden yhdistelemistä hyvin matalalla resoluutiolla, missä ei oikeastaan ole kauheasti mieltä. Niin kuin.
Nyt lopuksi vielä Kaija Saariahon ooppera Innocence sai ensi-iltansa Aix-en-Provencen festivaaleilla 3. heinäkuuta 2021. Ja nyt tosiaan perjantaina Kansallisoopperassa. Miten kuvailisit tätä teosta rajojen ylittävänä? No tuossahan mä oikeastaan aloitin tämän koko keskustelun sillä niin kuin omien rajojen ylittämisellä, mutta sitten myöskin en mä oikeastaan halua sitä tematiikkaa avata, koska kyseessä on semmoinen teos, joka mun mielestä pitää kokea siinä reaaliajassa ja sen takia se on oopperaksi aika lyhyt. Se on suunnilleen tunti 40, koska mä en halunnut siihen mitään väliaikaa. Niin ei siitä nyt oikeastaan kannata puhua. Se kannattaa mennä katsomaan, jos pystyy, tai kokemaan. On se niin kuin sillai aika erikoinen teos, mä koen tässä oopperamaailmassa, mutta turha sitä on sen enempää tässä mainostaa. Sitä kokemaan, ja tosiaan varmasti on psykologisia ulottuvuuksia tässä teoksessa paljon. Vai nyt kysyin liikaa? No siis mun tapa säveltää oopperaa on se, että mä jokaiseen, mä luon materiaalia jokaiselle henkilölle, että siitä tulee musiikkia. Ja sitten sillä henkilöllä on tietysti se sen oma psykologinen kokemuksensa. Ja tämä käsittelee kuitenkin aika rankkoja asioita niin, että mä sitten asetuin 13 ihmisen osaan, joista 2 on äitiä, joiden elämän niin kuin muuttui järkyttävästi tämän aikana, niin totta kai ne oli mulle niitä tavallaan läheisimpiä rooleja. Eli se oli todella rankka työperiodi just tämän psykologian takia, ja joka tekeekin oopperan sävellyksestä ihan erityistä, mutta se tekee myös oopperan kokemisesta erityistä, koska jos se taiteilijoiden yhteistyö on hyvää yhteispeliä, niin niistä henkilöistä tulee niin eläviä, että ainakin mulle se on tapahtunut, että kun mä oon kokenut jotain hienoja oopperaesityksiä, niin siis siellä tapahtuu semmoista samaistumista ja sellaista, että hei, miten tämä liittyy mun elämään, niin että jotenkin intuitiivisesti tuntee, että tämä liittyy mun elämään, ja sitten joskus ihmiset on voinut tulla sanoa mulle jonkun esityksen jälkeen, että hei, tämä sun työ muutti mun elämää, ja sehän on ihan uskomatonta. Että se on musta tyypillistä oopperalle, kun siinä niin monta taidemuotoa niin kuin hioutuu yhteen. Kiitos Kaija Saariaho näistä sanoista. Me pääsemme kohta kuuntelemaan musiikkia. Sopraano- ja taideyliopiston Sibelius-akatemian opiskelija Olivia Moss esittää Kaija Saariahon säveltämän teoksen Loon. Teoksessa on kyse ihmisyyden perusteemoista, rakkaudesta, kuolemasta, lähtemisestä ja kaipaamisesta. Loon tarkoittaa kaukaista tai etäisyyttä oksitanian kielellä. Teos seuraa löysästi runomittaa ja on jaettu 9 osaan. Teoksen elektronisessa osassa tekstin voi kuulla 3 kielellä, ja sen esittävät Jacques Roubaud, Jean-Baptiste Barrière ja Dawn Upshaw. Ja tästä tapahtumasta on tallenne, joka jää YouTubeen, ja nyt haluan kiittää lämpimästi Valtteri Raikkallio, Kaija Saariaho, Paula Vesala ja Jukka Viikilä. Ja kiitos yleisölle.
I like the sweet song of birds from afar. And when I have gone away from there, they bring to mind a love from afar. I go bent and bowed with desire, so that neither song nor hawthorn flower pleases me more than frozen green.
Ben sui de
Nils autres joies non plai. Nils autres joies, nils autres joies. Nils autres joies non plai. Nils autres joies non plai. Nils autres joies tant, non plai. Autres joies tant, non plai, non plai, non plai, non plai. Ma so che io vuoi. Oi, henkeän salpaavaa, kaunista, Oksitaniaa. Tämä oli hieno säveltäjä Kaija Saariahon 70-vuotisjuhlafestivaalin loppuhuipennus myös tässä meidän tilaisuudessa. Ja kuulimme Sibelius Akatemian opiskelijan sopraanon Olivia Mossin hienoa laulua. Ja tosiaan teoksen nimi oli Loon. Ja nyt haluan kiittää yleisöä
ja meidän vieraita, Kaija Saariahoa ja vielä onneksi olkoon. Valtteri Raekallio, Paula Vesalaa ja Jukka Viikilää ja kiitos minunkin puolestani. Ja tästäkin löytyy tallenne YouTubesta, jos haluaa vielä kuunnella näitä filosofisia keskusteluja vielä ja kirjoittaa vaikka ranskalaisiin viivoin vinkkejä itselleen. Kiitoksia.